Moi, mun nimi on Silja ja mä oon 26-vuotias opiskelija Jyväskylästä ja mä opiskelen tällä hetkellä opeksi. Musta tulee siis erityisopettaja ja luokanopettaja ja mä oon myös sairaanhoitaja ja sit mä oon opiskellut myös fysiikkaa. Ja kaikesta tästä käy ehkä nyt selväksi se, että uuden opettelu on mulle tosi tärkeetä ja mä oon tosi onnellinen siitä, että mä oon päätynyt tonne OPE-kouluun, koska se on vaan kertakaikkisen niin parasta opetella uusia asioita, uusia taitoja ja sitten opettaa muita niitä taitoja osaamaan myöskin. Ja se on myös mun tarkoituksena tässä vlogissa, joka on mun vuoden 2017 haaste. Tehdä semmonen vlogi, jossa mä opettelen jotain taitoja ja toivottavasti se auttaa teitä siinä, että vaikka löydätte oman harrastuksenne, tai jos teidän pitää opetella kanssa joku sama taito, niin saatte vinkkejä siitä, että ainakin siitä, että älkää tehkö näin, jos ei mitään muuta. Mun taustasta nyt vielä sen verran, että mä oon pelannut salibändyä itse pitkään. Ja joo, vähän pitkä maila oli. Ja sit mä oon pelannut pesistä. Joo, tosi jännittävää. Ja sit mä oon soittanut pianoa. Ja ne on semmoset mun eräänlaiset intohimot ollut pitkään. Mutta yksi tärkein intohimo on kuitenkin mulle juurikin uusien asioiden kokeilu. Ja mun tarkoituksena on mennä tekemään kaikkea jännää. Esimerkiksi pilkille. Mä en tiedä kuinka jännää se on, mutta varsinkin mun miehen mielestä se on varmasti tosi jännää. Hei, avanto, piirrä avanto. Noin. Ja tossa mun pilkkireppu siis. Ja pilkkihattu, koska pilkillä on aina sairaan kylmä. Ja sit mä ajattelin, että mä voisin opetella ihan virkkaamaan. Todennäköisesti mä opettelen sitä koulussakin, mutta mä voin jakaa sitä sitten teille. Mä en ole ikinä edes kutonut pannulappua, niin mä ajattelin, että olisiko sekin myös semmonen taito, mitä vois opetella. Sitten mä halusin kokeilla uusia urheilujia, vaikka crossfittiä. Mitä ne tekee? Juoksee. On niillä painot. Pidetään tohon sun tanko. Okei. Näin. Ja sitten vaikka koodausta. 01010001. En mä tiedä, minkälaista koodaus nykypäivänä on, mutta mun pitää osata sitäkin, koska musta tulee opettaja. Ja ihan mitä vaan. Jos sulle tulee mieleen jotakin, mitä sä haluaisit, että mä kävisin kokeilemaan, mikä tahansa taito tai asia, josta sä itse koet, että sulla olisi jotakin hyötyä, niin linkkaa sinne tonne boksiin tuossa alla ja kommentoi sinne, mitä mä voisin käydä tekemään. Ja katsotaan, saanko mä sen toteutettua. Ja ei muuta kuin oppimaan uusia juttuja. Jee!